Ah, tuossa sinä olet, Nalle Puh. No niin, mihinkäs minä nyt jäikään? Katsokaa, tuolla on Nalle Puh. Tänne päin, Nalle Puh. Ah, hei, hei, Ristoreipas. Ihanaa, että olet turvassa, Nalle Puh. Oletko nähnyt pikku possua? Anteeksi, minulla on, tarkoitan, täällä minä olen. Nalle Puh, sinä pelastit pikku possun. Minäkö? Sinä, ja se oli hyvin rohkeasti tehty. Oliko? Sinä olet sankari. Olenko? Ja heti kun tulva laskeutuu, järjestän sinun kunniaksesi oikeat sankarijuhlat. No niin, huomio kaikki. Nämä juhlat ovat sankarijuhlat sen kunniaksi, mitä joku teki. Ja tuo joku on... Minä löysin sen. Löysit mitä, Asiha? Talon pöllölle. Hyvin tehty, Asiha. Hyvin tehty. Eikö ole ihanaa? Missä se on, Asiha? Jos seuraatte minua, niin näytän sen teille.